missä taivassa kantaa sateenkaarien enkiä ja kaikki nukkuvat jaassa ajan alusta asti. Siellä kuukuningas hallitsee. Kuukunikalla on poika nimeltä Lunas. Lunas oli hyvin pitkä ja vahva mies. Hän oli mestari talvimetsästyksessä, mahtava reila ja erinomainen merenkulkija. Lunasin intohimon kohde oli merenkulku, joten hän oli aina kulkemassa vieraiden merien vessa. Eräänä päivänä hän saapui rannikkoon, jossa hän